Moikka! Tervetuloa tekemään mun kanssa. No se on Jani Muro. Keskeytän tämän naisen siksi aikaa, että esittelen hänen. Hän on Heidi, mun siskoni, ja tekee nyt tällä kertaa simaa tuossa. Ja ensimmäistä videota tekemässä, mutta ei se mitään. Tein tuolla perusohjeella simaa tuossa. Jo itsellekin se on tuolla jääkaapissa tekeytymässä ja vappu on tulossa, niin mikäs tässä sen kummempaa. Mutta annetaan Heidi jatkaa. Se on moro. Tehdään ensin perinteistä simaa. Siihen tarvitaan 4 litraa vettä. Pistetään. Kiehumaan. Ei mahu. Lotrakaa nyt edellä sitten. Tuohon. En mä tuohon. Laitetaan sekin täysin. Kameramies on kännissä. Mittävästi. Kiehota puolet vedestä. Nosta kattilalle ja sekoita sokerit joukkoon. Eli sinne menee 250 grammaa taloussokeria. Yksinkertaisen ja 25 grammaa farinisokeria. Eli molempia paketteja. Laitetaan jo valmiiksi tänne kattilaan, niin ei tarvitse. Eikö ämpäri? Se tarvitsee noita kattilatte kanssa. Tänne noin. 500 grammaa. Niin, ja nämä on sitten muuten Dansukkeri-ohjeet. Ja linkki löytyy sitten tuosta alta. Ehkä joskus. Jos mä osaan sen sinne laittaa. Näin. Niin, ja ämpärit on muuten pesty sitten puhtaaksi hienosti. Äsken pesin, kun ei ollut kameraa, kun kiukki. Lisää sitruunista. Mehu ja loput vedestä. Anna jäähtyä kädellään pysyksiin. Eli sinne menee niinku 1-2 sitruunan mehu. Yhdeksi kertaa se, niin kaksi kertaa se menee sitten niinku 4 sitruunan mehu. Onkohan meillä niin monta sitruunaa? Vähän tämmöisiä kärsineitä, niin ei kannata niitä kuoria sitten laittaa hirveän paljon. Katsotaas nyt, mikä näistä on. Jotain sinne. Pese! Ihan mahdoton. Tää on vähän sitä huolta sinne sukaan. Mutta niin, että sitä valkosta ei tule. Eli lähdetään ensin liikkeelle varomasti. Jotkut tykkää käyttää tähän kuorimaveistä. Mä taidan koittaa sitä kans, koska tästä ei tule. Koitas anopin karkeeta päätä. Koitetaan sit anopia. Missä se meidän anoppi menee? Täällä on anoppi. Meidän vedet kiehuu tuolla. Käteen ei saa vetää. No miksei saa? Saat. Ei tämä irtoa tästä. Mä huuhtelen sen tosta kohta. Tuolla. Kiehuvalla vedellä sinne. Sitten me otetaan täältä kiehuva vesi numero 1. Eli tosiaan nyt hupsautetaan nämä vedet tänne sokerien päälle. Noin. Moi, siinä on sitruunamehut odottamassa. Laitetaan se hiivas sulamaan. Tuore hiiva säilyy pitempään, kun se pakastaa. Se pitää muistaa ottaa sulamaan. Ja muistaa se, että se sulaa semmoiseksi velliksi. Ja se on ihan normaali. Sekoitellaan vaan vähän tämmöisiä haarukkavatkaimella, että sokereita tänne sulaksi. Mitä mieltä oot? Keitetäänkö me sen loppuun 4 litraa? Vai laitetaanko me ihan raanavettä? Joo, selvä. Minähän laitan sen raanaveden juoksemaan kylmänä tällä kertaa. Sitten tulee parempaa. Tämä on meidän omasta kaivosta, missä mä olisin suunnatettu alkuun pahalle, että se ei kohta riittää. 1,5 litraa. 1 litra. 1,5 litraa. 2 litraa. 2,5 litraa. 3 litraa. 4 litraa. Näin sekoitellaan vielä ne loputkin sokerit tuota sekaan. Sit heitetään sinne tosiaan nämä sitruunan mehut. Hei, varotaan, että tästä päältä ei mene. Siemenet täytyy koskaan ottaa pois tästä. Tämä asia, kun tämä on tällä kertaa lämpitä vettä, kun laittaa se hiiva, niin se sulaakin vähän paremmin, niin se vähän jää. Mut ei hirveen kuumaa, ettei se kuole. Kädellä. Noin. Olisiko tossa tilkka vettä?
Joo. Ja ohje sanoo, että puoli teelusikallista yksinkertaiseen, niin silloin me otetaan teelusikallinen, kun on jo kaksinkertainen tämä ensin. Katsotaan, saataisiko me tuolla sitä tulla sitten. Olisiko tuo teelusikallinen? On. Eli otetaan sinne. Ja se heitetään tänne sekaan. Näin. Saadaan kaikki. Ja nyt me laitetaan sen puhtaan kannen alle vuorokaudeksi lillumaan se siinä. Noin. Sitten meillä olisi vuorossa sima numero 2, joka on chili-inkivääri-sima. Vuori ja raasta inkivääri. Pese chili ja sitruuna huolellisesti. Nyt tehdään tässä tämmönen. Pim. Nyt ollaan rupeamassa tässä tekemään tätä inkivääri chilisilmaa, chili inkivääri sinä ihan kuinka vaan. Mä oon pessyt sitruunan ja nuo chilit. Nyt mä kuorin tätä inkivääriä. Tuo kuvaaja halusi välttämättä näyttää teille, miten tää kuoritaan. Elikkä pikkulusikka ja sit rapsutellaan. Ei tarvii hirveästi taistella. Kuori lähtee nätisti irti. Elikkä puolitaan ja sitten me raastetaan. Tällä kertaa me käytetään tätä anoppia, tuo toinen on vähän hankala. Pistetään raasta ennen. Ja halkaiset silit ja poista siemenet. Nyt ei kannata nuoletkella niitä sormiansa sen jälkeen, kun tätä on käsitellyt. Voi vähän polttaa. Eikä mennä pissalle. Sami! Simaa! Näin täältä poistetaan siitä. Vaikka nyt sanottiinkin tuossa äsken mulle kamera ulkopuolella näitä ei poisteta, näistä tulee se polte sinne, mutta ei me nyt haluta mitään polttavaa sinne, vaan halutaan vähän sitä hankua. Sitten leikkaa sitruunan kertainen kuoriosa tarpeen kuorina veitsellä, niin kuin äsken yritettiin, mutta nyt on vähän parempi sitruuna, niin tää onnistuu varmaan vähän paremmin. Älä nauka! Yritetään välttää valkoista, sitä vähän ikävä kyllä sinne väkisin tulee, mutta koitetaan nyt tältä. Niin jos te ihmettelette, että mitä tälle kuorimaveitselle on tapahtunut, niin syyllinen löytyy tuolta. Se oli vähän pienempänä, tykkäs haukata palasia asioista. Hän on typy. Lulu löytyy tuolta toiselta puolelta. Ei. Saattaa vilahella, jos on muissakin videoissa hän. Yleensä vähän vauhikkaampia tapauksia molemmat. Käytiin äsken lenkillä. Kuori ja puristan mehu. Pane sokerit isoon astiaan. Eli mä oon tähän puntaroinut jo valmiiksi. Tässä on tätä mämmin näköistä parinisokeria. Ja tuolla pohjalla on taloussokeri tuo valkoinen. Molempia on 125 grammaa. Ne laitetaan tänne ämpäriin. Plops! Noin. Sitten me laitetaan, kun mä heitetään tuonne veteen nyt siis ja hautetaan se vielä nopeasti uudestaan. Eli sitruunan kuori, chili ja inkivääri. Lots sinne. Näin. Ja nyt mennään kaatamaan tämä koko komeus tänne sokerien päälle. Valotaan polttamasta itseämme ja kuvaajaa. Heitetään sekaan sitruunan mehu. Otetaan tällä kertaa tää kattila valmiiksi pois. Lurps sinne. Noin. Ja odotetaan, että tuo jäähtyy kädenlämpöiseksi. Nyt kun sinne laitettiin se pelkkä kiehuva vesi, niin siinä menee vähän kauemmin. Ja heitetään se hiima sinne joukkoon ja laitetaan kansi päälle. Ja odotellaan huomiseen. Hei taas jatketaan. Elikkä pestään nimetit. Ai niin, me ollaan tekemässä siis nime rosmariinisimaa. Nimetit ja rosmariinit pestään. Rosmariinit on tuolta kattihuoneesta ihan itse istutettuja. Ja sitten taas kahden nimetin kuoret. Näistä isommista varmaan on helpompi ottaa. Katsotaan, miten näiden kanssa käy. Tämä on vähän kovempaa tavallaan. Sitruuna ei tämä kyllä mitään
herkkua tämänkään kuoriminen ole. No ja sitten me otetaan tämä mehupuriste jälleen käyttöön. Tällä kertaa puristellaan tätä limettiä. Noin, sit katsotaan mitä ohjeessa on. Puhtelen rosmarinit osakset huolella kylmällä vedellä, sen mä oon tehnyt jo. Kuumenna puolet vedestä tuolla, lisää limetin kuoret ja rosmariiniroukkoon ja kiehauta. Me taas nämä viedään tuonne kattilaan edellisessä istuksessa. Se kiehahti. Nyt me otetaan koko kattilan mukaan, koska meiltä loppuu ämpärit ja tämä määrä on niin pieni. Me voidaan tehdä sitä sekoita sokerit joukkoon. Eli tähän versioon menee 250 grammaa tavallista sokeria. 250 grammaa karkkia. Sitten lisätään puolet vedestä, eli täällä on 2 litraa viileämpää vettä, se heivataan tuonne. Ja sitten me laitetaan se hiiva, täällä on taas se pieni herneen kokoinen, ja sitten me heitetään tänne sekkaan tämä hiiva. Ja sekin annetaan tekkeytyä huomiseen asti, laitetaan siihen kansi kohta päälle. No. Eli siinä olisi nyt lime rosmariinisima. No niin, aloitetaan tätä lime basilikasimaa. Eli katsotaanpa, purista mehulimehteestä ja huuhtele basilikan. No huuhdellaan tuo basilika, noin mä huuhtelen. Se on itse kasvatettua. Joo, huuhdellaan se siitä. Käskettiin huuhdella, niin silloin me huuhdellaan. Ja katsokaa, viime mä löysin vielä yhden punaisen ämpärin. Nyt se kiehuu. Mä sanon. Tänne. Kipataan ne taas tänne ämpäriin, mutta täytyy katsoa, että kipataan oikeaan ämpäriin, tähän ämpäriin. Noin. Se menee sinne. Sitten me heitetään sinne 250 grammaa farinisokeria. Mulla on vähän farinisokeri loppu kesken, niin mä jatkoin sitä ruokosokerilla. Noin. Ja sitten 250 grammaa tavallista sokeria. Noin. Me lainetaan taas tuota melko. Sekoitetaan niitä hyvin tänne. Ja sitten tänne joukkoon heitetään kohta lisää vettä, eli 2 litraa taas. Noin, ikkää me heitetään sitten se vesi. Ja taas kun siellä on rain ruohoa. Pääsiäinen meni jo. Noin. Vettä. Sitten me laitetaan sen jälkeen tuota... Leikataan tai revitään basilikan muutama osa, me se tehtiin jo. Ja sitten ne heitetään tänne. Ups. Noin. Sinne sitten laitetaan vielä tämän limen mehukin, joka me vaivalla saatiin puristettua. Ei laiteta näitä kapeleita tuosta toisesta ohjeesta. Ja sitten taas sekoitellaan. Tämä näyttää tämmöiseltä juhannussauna vedeltä, kun siellä on liuotettu vähän liian pitkään vastaan. Ei kai täällä vastaan on liuotettu. Vastoja vai vihtoja kun ne on, en minä tiedä. Tapellaan. Noin, ne olis sinne. Mun sima on kadelämpöstä. On. Hei, sulla on tekninen apuväline. No mun tekninen apuväline. Pim, laitetaan se päälle. Katsotaan se lämpötila. Minun mielestä se oli, mutta katsotaan mitä tämä... Mittari sanoo 24. Onko se riittävän lämpöistä? Oh. No niin. Hyvä. Niin sinne laitetaan tämä hiiva taas. Viene. Ja sitten mukaan liikotettuna. Nyt se oli jo aika lääryä jo itsestään, kun se oli tosi sulaava hetken aikaa. Ja sitä on taas se sama pieni herneen kokoinen näkäre. Se on hirveän tarkka mitta se herneen kokoinen näkäre. Kuten olette huomannut. Ja se on typy. Noin. Se sekoitetaan sinne. Noin. Ja sitten siihenkin laitetaan kansi päälle. Eli nyt kun
meillä on näitä samannäköisiä ämpäreitä niin paljon, niin me laitetaan se ohje siihen päälle, niin tiedetään mitä se on. Heippa huomiseen! No niin, sitten ruvetaankin lappamaan sitä simaa näihin pulloihin. Kannattaa niitä vähän jäähyttää, että niitä pystyisi edes käpälöimään. Sukki hajottaisi niitä. Tää on vähän kuuma vielä, mutta katsotaan kuinka meidän käy. Eli... Oho, tässä tuota jo roska pois. Noin. Eli tuon aloit vuorossa se ihan se perussima. Kuppista meinas Samin lempivaihe unohtua. Eli tänne pohjalle pitää laittaa ensin sokeria. Teelusikollinen. Eli kuivalle vielä sinä riittää, että se jaksaa käydä. Täältä pikkusikollinen. Pin. Niin, rusinalla. Minä en ole rusinoiden ystävä, mutta nämä on hyviä indikaattoreita siitä, että... Oho, se tulee sokeria. Että milloinka sima on valmis. Muutama aina pullonsa pohjaa. Ja nyt voidaan ruveta sitten lurottaa tänne tätä simaa. Lattia kannattaa käyttää. Muuten tulee sotku. Hirveä. Ja sen verran tässä lappoamisesta, tai siis tällä kaatamisesta, niin ei kannata ihan niitä viimeisiä hiivoja sitä pohjalta. Ja kannattaa olla varovainen, ettei käy näin. Eli kuohuu tähän pöydälle kaikki. Noin. Ja mulla on täällä nämä keitekorkit. Otetaan tää erikoiskorkki tähän ensimmäiseen ja noihin muihin tulee no punas. Näin. Sima pullossa ja sotkettu pöytä sillä simalla. Pyyhitään hyvin tämä. Tämä. Meille tuli kameramies paikalle. Pyyhitään se pullo kunnolla, että saadaan nämä hienot itse askartelevat etiketit täällä. Ja nämä on näppäriä siitä, nämä etiketit, jos tämä toimii nyt. Että kun nämä liimataan tänne, nämä on siellä liitutaulu, tussilla kirjoitettu nuo tekstit, niin ne voi sitten pyyhkiä pois ja seuraavan kerran kirjoittaa uudet. Näin. Tämä toistetaan kunnes ämpäri on tyhjä. Ja bling, vietiin ne jääkaappiin. Siellä ne saa viikon verran muhia. Ja sit päästään maistelemaan. Ja nyt on chili-inkivääri-simatkin siellä. Niitä tuli yhteensä 6 pulloa. Limepas-silika-simaa tuli yhteensä 7 pulloa. Tuolta tonne ja tonne kreman viereen loput. No näinhän siinä kävi, että nämä pullot loppu kesken. Piti hakea lisää. Ei muuta kuin pesemään ja uunittamaan ja... Sitten mä pullotan nämä loppuun. Tämän litkun täältä, tämä oli sitä basilikalimeä ja sitten on limeä rosmariini tuossa noin. Mutta minä toivotan teille hauskaa vappua ja olkaa ihmisiksi. Ja tähän loppuun piti aina sanoa, että peukuttakaa ja tilatkaa ja tehkää jos vaikka mitä.